sooloja treenaasta. Alla Veikka Lassila. Onks tää hyvä? Vielä. Perkele! Vittu mikä kroppa. Vielä. Nosran Aladdin! Ja vielä. Corson Rambo! Korsu Rambo! Tossa on mun seuraava biisi, Korsu Rambo. Tuliko Taavi hyvä biisi? Joo, tuli. Missä vittu se kamera? Älä juo sitä kaljaa. Mulla ei oo enää kaljaa. En mä haluan kyllä. Wow! Lopeta. Don't be there! You should die! You should stay! I know it's lie! This is... Joo, toi oli aika hyvä. Ei vittu, sä äänitti taas 2.